Autos on valmista. Saa soittaa. Lähetään tuonne 131 ja mitäs 132 maastoihin. Katsotaan miten pysyy. 132, 132. Hyvinkin tasaisesti pyörii sään 3-2 nurkilla. 103-1-8, vielä muutama sekunti. 103-1-9, 103-1-8, kiitos. Ja 131-9. Ja sitten päivän viimeinen, mutta ei suinkaan vähäisin, Mikko Palokangas. Ja sielläkin on konsultti kyytissä. Sammuta auto vielä ja sano, kun olet valmis. Ja saa soittaa. Tasan. Kiitos. Päivän piikki. 144 tasa. Vittu, kun pitää viettää tätä lasitekijaa. Seuraavaksi tuomaristo vetäytyy ynnäilemään, ännäilemään ja pömmäilemään. Otetaan pikkusen taukomusiikkia ja sen jälkeen jaetaan palkintoja. Ja jos joku ei muista, niin saa tanssia. Oletko sinä humalassa? En. Niin kun sitten on vielä selvää päivää nähnyt, sen tiedä mitä se on. Se voi olla. Vähän tällä lailla käy sulla huomioon. No niinkö? Onko tämä YouTubessa kuule huomenna? On tämä YouTubessa huomenna. Vai onko se jo tänä iltä? Saatte se tällekin iltaan. Mulla on lupaa sulta, että mie saa sun naaman näyttää. Mun naamas? Niin. Siinä ei kyllä mitään katelta. Lupaa Ollilla. Eikö, annu aina lupaa.